No niin, tästä se pallo taas pyörähtää liikkeelle, kun FJK ja FC Rellu selvittivät välejään 29. huhtikuuta Kuhalan tekonurmella. Kylmää vettä saatiin niskaan ja kameran linssiin, eikä kevään lämmöstä ollut vielä tietoakaan. Ottelusta saatiin aikaiseksi melkoinen ilotulitus, ainakin noin maalien muodossa, ja kotijoukkue FJK näytti vastustajalleen kaapin paikkaa oikein isän kädestä. Ottelun ensimmäisen maalin tekee Mikko Matinaro, kun Rellun puolustus purkaa keskelle, ja Matinaro laukoo pallon oikeaan alakulmaan. 2-0 maalissa Mikko Matinaro löytää keskeltä Ivo Dankovin, joka antaa erinomaisen syötön Jere Rauhansalolle. Läpiajon päätteeksi Rauhansalo sijoittaa pallon varmasti ohi maalivahdin. Kolme nolla osumassa FC Rellun maalia hätyytellään useampaan otteeseen ja maalilla on enemmän tai vähemmän härdelliä. Miika Murtolahti laukoo tolppaan ja Ivo Dankov seuraa tilanteen loppuun saakka ja sijoittaa pallon vuoren varmasti maaliin. Neljä nolla osumassa Mikko Matinaro vapautetaan Rellun puolustuslinjan taakse ja ottelu alkaa sitä myöden olla paketissa. Lisää on kuitenkin vielä tulossa ja vieläpä kauniin rakentelun jälkeen. Upean hyökkäyksen päättää Dankov, joka lisää kotijoukkueen johdon jo 5-0. Maalijuhlat jatkuvat. 6-0 maalin viimeistelee Matias Mero, joka pyyhkäisee pallon FC Rellun maalivahdin edestä alakulmaan. Ensimmäisen puoliajan viimeistä maalia protestoidaan paitsiona. Tilannetta ei kuitenkaan liputeta paitsioksi ja näin Jere Rauhansalo tekee taukonumeroiksi 7-0. Toinen puoliaika tarjosi vielä maaleja, vaikka aivan ensimmäisen puoliskon mässäilyyn ei enää vauhti ja into riittänytkään. Jere Rauhansalo tekee 8-0 maalin Rellun puolustuksen ihmetellessä lähietäisyydeltä miehen hattutemppua. Yhdeksän nolla maali syntyy, kun Samu Kujala kuljettaa laidasta keskelle, syöttää laitapuolustaja Miika Murtolahdelle, jonka hivenen epäonnistunut laukaus painuukin taka-alakulmaan. Ja vieläkin on lisää luvassa. Kaksinumeroiset luvut saadaan aikaan, kun Samu Kujala keskittää maalille ja Numan Mert pamauttaa pallon lähietäisyydeltä maalin kattoon. Tämä riitti kotijoukkueelle, mutta vierasjoukkue FC Rellu yritti kuitenkin loppuun saakka. Rellu saa pientä lohtua, kun FJK-puolustus hölmöilee ja veli Matti Kopakkala pamauttaa pallon komeasti kotijoukkueen verkkoon ohi melko työttömäksi jääneen Jan Holmin. Ottelu päättyi lukemiin 10-1 ja samalla päättyi FJK:n yli 270 minuuttia kestänyt nollaputki.